Okei, no niin, aloitellaan tästä näin. Eli tässä taas näitä meidän viikkokatsauksia siis kaikki viikot on jännittäviä, siitähän ei pääse yhtään mihinkään, että tässä mennään jopa niin kuin vuodesta toiseen tällaisia jänniä viikkoja. Ja mä laitoin tähän nyt sitten, mulla on ne vakkarit 4 kalvoa ja tässä on ekaksi tulee näistä keskuspankkeista vähän asiaa, noista korkotavoitteista, ja sitten viikonloppuna oli toi National People's Congress, eli tämä Kiinan vuotuinen puoluekokous, joka on siis eri asia kuin se, mikä on kerran 5 vuodessa, joka oli lokakuussa, ja tämä oli nyt, tai alkoi viikonloppuna, ja siinähän asetettiin sitten uudet johtajat, tai nimitettiin uudet johtajat ja sitten tuli nämä uudet taloudelliset tavoitteet ja yllätys, yllätys, niin korostettiin jälleen ideologiaa. Eli aika niin kuin tärkeä kuitenkin tälle vuodelle. Näin. Mennään sitten tuosta noin tuohon ekaan juttuun. Mä tuosta siirrän vähän kuvaa tuolta noin veikkeet tuosta tieltä, kun se on tuosta tiellä. Noin. Jes, eli musta toi aika ok toi otsikko tuossa noin, eli markkinakorothan ovat tulleet lähemmäksi Fedin tavoitetta, siis mä oon nyt Yhdysvalloissa, mutta sitten Fedin tavoite nousee. Sitä ei vielä nostettu, se on silloin 22.3. maaliskuuta, kun mä luulen, että näin tapahtuu, ja sehän perustuu siihen, että kun katsoo taloutta, ja se ensimmäinen asia on aina, että katso taloutta. Sä voit kuunnella kyllä keskuspankkeja, se on ihan fine, mutta ennen kaikkea katso taloutta ja sieltä päättele, mitä tapahtuu. Eli tavoite karkaa ja markkinat tulee siinä sitten perässä koko ajan. All right. No sitten yksi mun ihan keskeinen teema tälle vuodelle on ollut se, että noi markkinakorot eivät ole hinnoitelleet inflaatiota riittävän tehokkaasti, siis riittävän korkealle, ja tämä ero Fedin ja markkinoiden välillä on ollut liian suuri. Nyt tämä ero lähti sitten kapenemaan, ja tämä on kova tämä muutos, eli silloin kun me puhutaan rahapolitiikan kiristämisestä, niin mä ainakin katson sitä, että niin kuin mitä ajatellaan siitä, että missä on ohjauskorko vuoden päästä. Se on se futuri siellä. Ja tämä futuri on noussut 3.75% 4.75, eli siis 1 prosenttiyksikön verran. Tämä on siis valtava muutos, mikä on tapahtunut futurissa ja myös silloin lyhyen koron markkinoilla. Näin. Tämä on kyllä tämmöinen, mä niin kuin käytän tästä tätä taper tantrum ilmaisua, joka oli silloin aikaisemminkin, kun korot nousee, mutta on nyt lyhyessä päässä ja se ei näy samalla tavalla siellä osakemarkkinoilla, mutta tietenkin kun korko nousee, niin totta kai se kiristää sitten sitä niin kuin rahoituksellisia olosuhteita siellä osakemarkkinoilla, että tämä tulee jossain kohtaa kyllä näkymään sitten myös osakkeiden arvostuksessa. Näin se yleensä menee. All right. Eli lähemmäksi ollaan menty ja se nyt näkyy itse asiassa tässä kuvassa oikein hyvin. Tämä kuva näin, mä nyt tätä siirtelen tätä omaa tässä. Niin toi futuri, mistä mä puhun, niin on toi oranssi ja nyt näette, että me oltiin tuolla 3.75 ja nyt me ollaan tuolla vähän tai 4.75, eli tuossa on toi prosentti. Ja sitten jos puhutaan ihan niin kuin konkreettisesti lyhyestä korosta, otetaan siihen vaikka 2 vuoden korko, niin näette, että sekin, se on toi harmaa, niin se on noussut tuolta 4.25 selvästi alapuolelta tonne lähemmäksi vitosta. Se oli hyvin lähellä tuossa jo niin kuin päivän sisällä tuota vitosta, eli tuo on niin kuin merkittävä nousu myös tuolla niin kuin todellisessa 2 vuoden korossa. Tämä on se, mitä on nyt tässä tapahtunut. Siis aivan lyhyessä ajassa, ja jos mä vielä pakittelen sinne tammikuun Fedin kokoukseen, niin siellä se pääviesti oli, että no jos nyt 2 kertaa nostetaan korkoa, eli 2 kertaa 0.25%, eli 0.5% yksikköä, niin nyt markkina hinnoittelee sen lisäksi vielä 0.25, ja sitten
Mä sanoisin, että talouden perusteella pannaan vielä 0,25 lisää, eli se koron nosto 0,5 tammikuussa, niin mä sanoisin, että se odotus on muuttunut nytten 1 prosenttiyksiköksi. Eli kaiken kaikkiaan tästä eteenpäin, kun mennään, niin vähintään vielä 1 prosenttiyksikön nostetaan ohjauskorkoa. Ja sitten aika näyttää, data näyttää, että nostetaanko vielä enemmän. Eli 4,5, joka on tällä hetkellä nyt, niin me voitaisiin mennä sitten sinne 5,5 paikkeille. Ja nämä katkoviivat mulla kertoo nyt siitä, että mitkä nämä tasot on. Nyt markkinoiden odotus ja sitten lähinnä mun odotus ehkä siinä sitten sen seuraavan kokouksen jälkeen. Näin. No, data on tärkeä asia. Mä aina olen korostanut sitä, että se data on kuitenkin sellainen, että sieltä tulee niin kuin inflatorisia lukuja, ei niin inflatorisia lukuja, ja sieltä ei nyt niin tarkasti näe sitä talouden tilannetta. Ja sen takia se, että miten päättäväisiä keskuspankit ovat inflaation taltuttamisessa, niin se on itse asiassa se pääasia. Ja tässä on sille ristiriita mun mielestä, että kun keskuspankit ovat jo siirtyneet tämmöiseen data dependent, data riippuvaiseen moodiin, niin mä sanoisin, että sen ei ehkä pitäisi olla niin data riippuvaista, vaan vaikka se data vähän siinä heiluu, niin täytyisi olla päättäväinen ja pitää niitä korkoja siellä vähän korkeammalla tasolla, ettei se 70-luvun malli toistuisi. Siis tämä on hyvin lähellä sitä 70-lukua ollut muun muassa jo pitkään, vaikka sitä on vaikea joidenkin uskoa. All right. No tässä oli musta niin kuin tärkeä tämä, että se päättäväisyys on se juttu. No sitten toinen musta tosi tärkeä juttu on se, että kun mä seuraan markkinaa, niin markkinallahan se ajatuksen juoksu on sellainen, että kun tulee vahvaa dataa, talousdataahan tulee. Kun sitä tulee, niin sitä ajatellaan, että hei, tämä tarkoittaa samaa kuin talouden pehmeä lasku, että se talous ei laske paljon. No, se vahva data tarkoittaa de facto sitä, että korkoja joudutaan nostamaan enemmän. No, mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että esimerkiksi osakkeille niin löytyy vaihtoehtoisia sijoituskohteita, siis vaihtoehtoista korkeampaa tuottoa, joka on ongelma siellä riskimarkkinoilla, tietenkin, koska sä voit sijoittaa korkoihin turvallisemmin ja saat ihan hyvän tuoton. Niin kuin näkyy tästä 2 vuoden korosta, niin toihan on ihan aika hyvä, kun me ollaan lähellä 5. Ja varmaan vielä voidaan saada vielä parempaakin tuottoa. No, toinen on sitten se, että kun se talous on niin vahva ja se inflatorisuus pitää sieltä kuitenkin taittaa pois, ei se inflaatio, vaan se inflatorisuus, joka on talouden tila, niin se tarkoittaa sitä, että siihen joutuu iskeä niin kuin kovempaa lääkettä, tai siis kovemmin nostaa korkoja, jolloin todennäköisesti myös se talous hidastuu voimakkaammin. Eli se ei olekaan tämmöinen soft-tyyppinen landing, vaan se on enemmän tämmöinen niin kuin hardist-tyyppinen landing. Mikä se on sitten, en tiedä, mutta se, että se olisi soft, niin se menee mun mielestä just päinvastoin. Kaikessa tässä näin, niin vielä siis kolmas tärkeä asia on se, että todennäköisesti markkina kestää huonommin korkeita korkoja kuin talous. Talous on vahva, ainakin nyt me puhutaan Yhdysvaltain taloudesta, niin talous on yllättävän vahva, mutta se markkina, joka on tottunut ultrakevyen rahapolitiikkaan, niin se ei välttämättä kestä yhtä hyvin, eli se markkina on se joka reagoi aikaisemmin. Mä veikkaan. Tosin siis talous vaikuttaa markkinaan, mutta just tämän vaihtoehtoisen tuoton takia, niin se voi olla, että se markkina reagoi aikaisemmin. Näin. No, neljäs tärkeä juttu. Tässä musta tulee nyt näitä aivan niin kuin avainelementtejä nyt tähän talouteen. Ja se neljäs on se, josta mä oon puhunut jo pitkään ja tein semmoisen laajan paperin siitä, että ei tämä ole mikään tällainen normaali suhdanne juttu, vaan tämä on enemmän tämmöinen trendin käänne, ja sitähän on vaikea todistaa, että onko tämä trendin käänne vasta sitten myöhemmin, mutta silti mä sanoisin, että ei mitään syytä ajatella, etteikö tämä olisi, koska koko ajan se todistusaineisto menee siihen suuntaan, että tässä on trendin käännettä olemassa, eli alhaisesta inflaatioympäristöstä korkeampaan inflaatioympäristöön. Ja nyt mä näin San Franciscon Daily, keskuspankkiiri Fedin, siis San Francisco-osaston
teini sanoi silleen, että hei, tässä voisi olla nyt näitä sitkeämpiä inflatorisia elementtejä tässä taloudessa, ja sitten hän mainitsi lokalisaation, siis liittyy geopolitiikkaan, demografian, se mitä mä oon todella paljon kirjoitellut, ja vihreä siirtymä, josta on puhuttu, tämä greenflation, eli se ilman muuta kasvattaa kysyntää tuolla raaka-aineissa, ja se on inflatorinen asia. Ja tämä oli eka kerta, kun mä näin nyt tämän, että keskuspankkiri sanoo näin. No right, mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että kun tuo inflaatio onkin nyt sitten sitkeämpää kuin mitä me ollaan ajateltu, niin silloin se neutraali korko, eli tavallaan mihin saakka korkoja pitää nostaa, että korot alkavat hidastaa taloutta, niin se on korkeammalla. Eli me saatetaan ajatella nyt, että tämä riittää, tai tuo taso, missä me oltiin, se oli jo kiristävä, mutta se ei ole vielä. Eli me joudutaan nostamaan korkeammalle korkoja kuin mitä me ollaan ajateltu, jos me verrataan vaan tätä suhdannetta edellisiin suhdanteisiin, mutta kun tämä onkin poikkeava, niin tämä on otettava huomioon nyt tässä, että se korkeampi neutraalikorko voi olla tässä ja nyt, eikä joskus myöhemmin. No, tästä mun mielestä kertoo just se, että mikä tuossa kuvassakin mulla on. Eli tuossa kuvassahan mulla on tietenkin siis se niin kuin inflaation tärkein ajuri, eli työmarkkina. Tuossa on se jobless claims, eli työttömyyskorvaushakemukset Yhdysvalloista. Ja näette, että ne on koko ajan tulleet alas. Siis tarkoittaa sitä, että työmarkkina itse asiassa ei ole, tässä näin niin kuin se kireys ei ole helpottanut, vaan kireys on vaan kiristynyt koko tänä aikana, niin kuin näette tämän vihreän täällä näin. No sitten vielä tämä palvelusektori, joka on siis suurin työllistäjä, niin siis sieltähän saatiin tosi vahvat itse asiassa. Mä käytän termiä tosi vahva suhteessa suhdannetilanteeseen. ISM-luku eli palvelusektorin ostopäällikköjen indeksi, ja se oli 5.5, ja itse asiassa se työllisyyskomponentti siellä vielä vahvistui, eli voisi sanoa näin, että se alla oleva talous, josta se palkkainflaatio tulee, niin se vielä tässä näin vahvistuu. Nyt tuli tosi monta asiaa, mutta mä melkein sanoisin, että kaikki mitä tässä nyt yleensäkin puhutaan inflaatiosta, niin jollain tavalla liittyy näihin asioihin, mitä tässä kalvossa tuli esille, eli tässä mä sanoisin, että on ne tärkeimmät kyllä jutut nyt sitten. Eli sen takia nyt siinä sitä vähän käytin tuota aikaa. Näin. No sitten mennään tähän meidän Eurooppa-maailmaan. Eurooppa, siis yleiskuva ihan samanlainen kuin Yhdysvalloissa. Ei tässä ole mitään isompaa muutosta. No me saatiin ehkä nyt se key figure. Eli me saatiin toi pohjahintainflaatio Euroopasta, ja sehän kiihtyi 5.3-sta 5.6. Odotus oli 5.3, ja tässä ei ole vielä nyt siis tapahtunut hidastumista. En oikein osaa ajatella, että ihan heti nyt tapahtuisi. Siis ainakin niin, että siis olennaista hidastumista. Siis vaihteluahan on aina datassa koko ajan, mutta sen läpi mä yleensä kyllä katson. No sitten mä siihen kiinnitin huomiota, joka nyt ei ole siis semmoista niin kuin varmaa tietoa, mutta siis musta kuitenkin sitä voidaan lukea, että Saksassahan nytten julkinen sektori hakee 10% palkankorotuksia, ja yleensäkin siis kun me katsotaan Suomea ja Eurooppaa, niin siis palkankorotuskierroksethan ovat käynnissä, ja tämä ajankohta nyt on mielenkiintoinen, että nämä palkankorotuskierrokset silloin, kun inflaatio olisi vasta niin kuin lähdössä liikkeelle, vaan nämä tulee silloin, kun se inflaatio on jo niin kuin täysillä päällä, piikkitilanteessa. Ja tämä on asia, jos taas nyt mä näin sanon, että okei, niin tämä ei tärkeä juttu. Tämä on tärkeä juttu, koska niin kuin inflaatiossa olennaista on pohjahintainflaatio, ei se headline, se ylärivi-inflaatio. Se on pohjahinta, on se tärkeä. Se on se, missä esimerkiksi palkat näyttelee keskeistä roolia. Ja jos sinne tulee sellainen ilmiö, että kun palkat nousee, niin hinnat nousee, palkat nousee, eli spiraali, niin se on se juttu. Se on se juttu, mikä pitää pystyä estämään. No tässä on jo mun mielestä sen piirteitä, että jos keskuspankit on sanoneet aikaisemmin, että niitä piirteitä ei ole, niin mä sanoisin, että tässä on. Ja tämä pitää katkaista. Et jos siellä ollaan nyt oikeasti hereillä, eikä sellaista groupthinkia ole, niin kyllä ne niin kuin on tosi tarkkana nyt esimerkiksi Euroopan tilanteessa, että mihin nuo palkat menee, mihin ne hinnat menee sen jälkeen. Näin. All right. No,
Otetaan sitten yksi tällainen selvä kommentti EKP:ltä. EKP sanoo sille, että tämä rahapolitiikka säilyy tällaisena ennen kuin saadaan selvä signaali pohjahinta inflaation hidastumisesta. No, me tiedetään, että sitä ei nyt ole. Seuraava kokous kun tulee, ohjauskorko nousee. No, sitä ei tarvitse arvailla. Se nousee 3-3,5. Ja nyt huomatkaa, mä en puhu siitä talletuskorosta, mä puhun lainakorosta, koska lainakorko on se, joka vaikuttaa talouteen. Että tässä on mun mielestä outo juttu, jengi puhuu siitä sitten niin kuin talletuskorosta, joka ei ole se relevantti, koska sen kautta se niin kuin keskuspankin työkalun tai siis rahapolitiikan vaikutukset eivät välity talouteen. Näin. All right. Eli tiedetään tuo selvä signaali, mitä se sitten tarkoittaakaan, mutta se on nyt kirkkaana tässä mielessä. No nyt mennään taas jälleen kerran niin kuin todella niin kuin tärkeäseen juttuun. Mä tein vertailua Euroopan ja Yhdysvaltain välillä ja sitten mä otan sen pohjahinnan sieltä ja katsotaan, okei, että Yhdysvalloissa tämä pohjahintainflaatio on 4,7 ja sitten me just saatiin, että on Euroopan pohjahintainflaatio on tuo 5,6. Eli siis huomatkaa, Euroopassa on korkeampi, prosenttiyksikön korkeampi kuin Yhdysvalloissa. Siis Euroopassa on korkeampi. No sitten mä katson nämä päätekorkoennusteet, eli mihin tämä ohjauskorko nousee, missä se pysähtyy, niin Euroopassa se olisi siellä niin kuin 4,5 paikkeilla, en nyt puhu siitä lainakorosta, 4,5 paikkeilla, ja Yhdysvalloissa nyt se on siellä 5,5 paikkeilla, eli tämä kääntyykin toisinpäin, eli Yhdysvalloissa on korkeampi korkoennuste, matalampi inflaatio. Nyt pitää vähän ruveta funderaa. Sitten mä teen tämän vielä silleen, että nämä luvut, mitkä tuossa nyt on, mutta jos mä vähän vielä täältä kuvasta sitä hommaa katselen, niin tuollahan menee siis se Euroopan inflaatio ja tuossahan menee nyt se Euroopan ohjauskorko, eli inflaatio on yli tuon ohjauskoron, eli ohjauskorosta mitattuna reaalikorkohan siis negatiivinen tuo 2,5%. Ja Yhdysvalloissahan me tiedetään, että me nähdään täältä näin, että 4,7 sitten tämä 5,5, mehän nähdään, että siellä taas se tilanne on aika rauhallinen, se on niin kuin aika sellainen, niin kuin, vähän pyöristellään tässä näin, ja missä se menee se todellinen korko tällä hetkellä, niin siellähän ollaan tilanteessa, että nyt se reaalikorko on jo plussalla, on jo niin kuin nollassa ja se on kääntymässä plussalle. Mutta Euroopassa voimakkaasti miinuksella ja kun mä katson näitä futureitakin täällä näin, niin tuossa on nyt sitten ohjauskorko vuoden päästä ja sitten 2 vuoden päästä, niin tämän kyllä pitää tulla aika merkittävästi alas tämän inflaation täältä, jotta me saadaan tuo reaalikorko plussalle. Ja se pitäisi olla plussalla melkein 2 prosenttiyksikköä, että me voitaisiin sanoa, että inflaatio sovitetun analyysin kautta inflaatio hidastuu. Toivottavasti tämä ei mennyt liian vaikeaksi, mutta siis se reaalikorko on tärkeä. Eli koron pitää olla yli inflaation. Ja me ollaan Euroopassa kaukana siitä, mutta ei Yhdysvalloissa. Jolloin jokainen voi niin kuin ruveta miettimään, että onko tämä nyt niin, että nämä projektiot ja ennusteet siitä, että mihin tämä Euroopan ohjauskorko nousee, niin onko se niin kuin liian matalalla? Ja mä sanon, että kun aina pitää ennustaa, aina pitää olla selkeät ja mun mielestä vahvat näkemykset, eikä sellaista pyöreitä. Mä sanon, että nyt tämä on kyllä aika selvä, että jos jossain ostetaan odotuksia enemmän korkoa, niin se on kyllä Euroopassa. Näin. No sitten tulee vielä, nyt otetaan niin kuin oikein raskalla sarjalla tähän näin, niin kuin näitä tärkeitä asioita, ja sitten mä laitoin tähän tarkoituksella Italian koron, se on tuossa toi vihreä, se on tuolla 4,5% paikkeilla, ja Italia on ongelmallinen maa velkaantuneisuuden takia, kaikki tietää sen, ja toi 4,5, missä me ollaan. Ja nyt me ruvetaan katsoa, että täällä on odotusta, että joo, toi korko nousee, tämä nousee täältä näin ja sitten todennäköisesti nämä futuritkin nousee täältä näin. No kumpaan se niin kuin reagoi, ei mennä nyt siihen, mutta joka tapauksessa me ollaan niin kuin nousussa, jolloin voisi kuvitella, että tuosta 4,5 mennään ainakin tuonne vitoseen vielä tuossa Italian korossa.
No sit mä meen ja pakittelen sinne eurokriisin aikoihin 2012 ja huomaan, että se niinku kriittinen alue, minkä jälkeen tapahtui se ryöpsähdys vielä vähän koros ylöspäin ja tuli sekasotkua, niin se oli vitosessa. Ja nyt musta kysymys kuuluu, että me ollaan inflatorisessa ympäristössä, keskuspankilla on työkalu tuohon ongelmaan, miten paljon se joutuu sitä käyttää, tehoako se, että miten lähellä me ollaan sellaista tilannetta, että voidaanko oikeasti nostaa korkoja, ja miten se työkalu toimii, miten tämä koko korkoympäristö menee, koska meillä on tällainen ongelma kuin Italian velkaantuneisuus, joka niin kuin on niin kuin voima, joka tarkoittaa, että korkoa ei voitaisi nostaa. Sitä on pakko nostaa, jos me halutaan inflaatiokuriin. Okei, eli Italia. Näin. No sitten mennään. Tässä tuli tämä korkojutut Yhdysvalloista ja Euroopasta. Ja sanon, että nämä olivat ne keskeiset. Näistä nyt sitten näitä asioita nyt pallotellaan jatkossa sitten paljon, mutta nämä on niin näitä asioita. Ei ne oikein enää muuta. Sitten mä menen tuohon Kiina-hommaan. Tämä tarina vähän jatkuukin vielä, vähän normaalia pidempi ehkä. Ja tosiaan siinä oli tämä puoluekokous. Ja mä otan nyt tällaisen symbolisen jutun, mikä mulla kyllä pisti silmään. Tämä on niin, jotenkin tämä on niin mainio asia. Ja Xi, siis Kiinan johtaja aika kaikessa, niin sanoi, että joo, että meillä on tämmöinen kaveri kuin Lei Feng ollut 1960-luvulla, ja että Feng oli tämmöisen niin kuin propagandakampanjan, niin kuin propagandakampanjassa epäitsekkyyden ja uhrautuvuuden perikuva. Ja nyt Xi sitten rupesi nostaa tätä henkilöä esille korostaa, että meillä on vaikeita ajat tulossa ja näin, että ottakaa esimerkkiä nyt tästä Li Fengistä ja näin. Ja mielestäni tämä on niin kuin jotenkin sitä samaa, mitä Xi on sanonut aikaisemminkin, että vaikeat ajat ovat tulossa, mutta nyt sitten nostettiin tämmöinen kulttuurivallankumouksen persona tähän näin, että katsokaa tätä Fengiä, että miten uhrautuva henkilö hän oli, siis hänhän oli vapautusarmeijan sotamies, ja niin kuin luo tällaista ilmapiiriä. Mä tartun tällaiseen, musta tämä kertoo niin kuin monesta asiasta. Tähän on niin kuin pakko tarttua. No, se kertoo, että tämä ideologia on jälleen tosi vahvasti esillä. Jos joku luuli, että ideologia on jotenkin vähän niin kuin kuopattu sen lokakuun kokouksen jälkeen, niin se ei pidä ollenkaan paikkaansa, vaan kyllä Kiinan nationalistinen kansallinen ideologia, niin se on todella vahvasti esillä Kiinassa, ja se on puoluejohdolle tärkeä työkalu. All right. Tässä nyt sitten tässä kokouksessa, NPC-kokouksessa, niin kuin mä tuossa alussa sanoin, niin siellä sitten tuli uudet johtajat remmiin, ja sen nyt voisi sanoa silleen, että nämä tavallaan Xin akolyytit, eli miten tuo akolyyti nyt jokainen haluaa kääntää, mutta siis tällaiset asemiehet tai seurailijat tai apumiehet, niin ne nostettiin valtaan, tai lojalistit tai uskolliset henkilöt, ne nostettiin valtaan, ja mä sanoisin, että niin tällaiset markkinaliberaalit henkilöt sitten poistuivat sieltä, eli rivejä tiivistettiin. No siinä sitten puolueen valtaa selvästi kasvatetaan julkisella sektorilla, ja sanoisin jopa sillä tavalla, että se niin kuin valtion ja puolueen välinen raja hämärtyi tai poistui, sanotaan nyt hämärtyi, ja se puolue tulee sinne julkiselle sektorille vahvasti mukaan. Ja sitten puolueen valta yksityisellä sektorilla yksityisessä yrityksessä kasvaa. Tämä myös tiedetään. Ja tähän mä otan taas esimerkin, joka mun mielestä kuvaa enemmän kuin moni lause, ja se on se, että siellä on nyt sitten sanottu, että yritysten pitäisi luopua näiden Big Four, eli neljän suuren tilkkarin, siellä on siis Ernst & Youngia ja PVC ja näin poispäin, eli nämä neljä suurta tilkkaria, niin näiden palveluista pitäisi luopua ja ruveta käyttää kiinalaisia tilitoimistoja. Se kertoo hyvin paljon, että miten niin kuin tämäkin side tässä nyt sitten kansainvälisiin tilkkareihin niin katkeaa. No sitten mennään näihin taloudellisiin juttuihin,
Tämän vuoden kasvutavoite on 5%, ja mä sanon, että se tulee helpolla. Se tulee ihan helpolla ja markkina varmaan innostuu siitä, mutta se ei ole se juttu. Se on enemmän ehkä se niin kuin toipuminen tuosta pandemiasta, että se tulee vähän niin kuin itsestään sieltä. Mutta se, että jos tämän jälkeenkin ruvetaan asettaa kasvutavoitteita, niin se on ongelmallista, koska kasvutavoite aina tarkoittaa sitä, siis mä sanon aina, se tulee tarkoittamaan sitä, että velkaantuneisuus kasvaa, koska sen tavoitteeseen pyritään kaikilla keinoilla, ja tehottomuus kasvaa. Mä en usko, että siihen lähdetään, koska ne itsekin tietää, että tämä on huono idea. Ehkä tämä oli vain niin tälle vuodelle tarkoittaa. Tämä tapahtuu itsestään, tämä kasvun nousu. Ja sitten kun mä katsoin tavoitteet budjetissa ja sitten nämä lainakuotat, eli miten paljon lainoja voidaan antaa, niin mä sanoisin silleen, että mitä jättielvytystä ei ole tulossa. Tämä on ollut jo tässä näkemys mulle pitkän aikaa. Ja sitten tässä on niin paljon jo korostettu kotimaista kysyntää, että lähtee kyllä kotimainen kysyntä edellä, eli semmoista isoa niin globaalia efektiä ei välttämättä tule. Että ei kannata ajatella, että nyt tulisi jotain samanlaista kuin 2009, 2013 tai 2016. Ei tule. Että tämä on enemmän tämä kotimarkkina, mutta totta kai jotain tulee siis. Kun 5% kasvaa, niin totta kai jotain tulee, se on ihan selvä. Mutta miksi mitään isoa purskatta ei tule, niin kuva on tuossa, että sehän nähdään tästä kuvasta. Eli tuossa näette nyt sitten, että miten velka per BKT on kasvanut, eli velkaantuneisuus, ei velka, vaan velkaantuneisuus. Ja miten samanaikaisesti BKT-kasvu on kuitenkin hidastunut, eli tuo velka koko ajan tehottomampaa. Ei sun kannata tähän turvautua, sun pitää mieluummin muuttaa talouden rakennetta. No, sitten siinä on kaksi isoa asiaa. Nyt näitä isoja asioita tästä tuppaa tulee, mutta jälleen kerran mä voin sanoa, että näitä asioita ympärillä tässä pyöritään jatkossa. Yksi on rahoitussektori, ja se oli tässä puoluekokouksessa vahvasti esillä, ei syyttä. Toi kuvahan kertoo just siitä. Ja nyt se puolue ottaa siitä tiukemman otteen tai ottaa sen kontrolliin. Ja en mä tiedä, oliko tämä vähän pahamaineinen tai ainakin tiukka tämä nyt oli, eli tämmöinen Central Financial Work Commission, joka on siis puolueen työkalu, ja se lopetettiin vuonna 2003, niin se otetaan nyt uudelleen käyttöön, se palaa henkiin. Tarkoittaa sitä, että sanoisin näin, että konkreettisesti tarkoittaa sitä, että Kiinan rahoitussektoria tullaan strukturoimaan, järjestelemään uudelleen. No henki on sitten taas tämä. Mä tykkään, niin kun otetaan joku kohta kiinni, kun tulee, sä luet hirveästi tekstejä Kiinan taloudesta ja näin poispäin, niin otetaan joku kohta kiinni. Ja otetaan kiinni nyt vaikka tämä, että puoluehan on selvästi sanonut pankkiireille, että tarkistakaa mindsettinne. Ja se tarkoittaa, että tarkistakaa nyt, miten te ajattelette. Ja sitten lopettakaa länsimäinen kopio, ja sitten me tiedetään, että sieltä on näitä kavereita nyt sitten kuulusteltu, ja nyt yksi on sitten taas poistunut julkisuudesta ja näin poispäin, että tämä on aika kova juttu, miten rahoitussektoria nyt laitetaan kuntoon, ja me tullaan tästä asiasta varmasti kuulemaan tämän vuoden aikana. No sitten mennään siihen, tämä oli niin kuin toimiala-asia, siis tämä rahoitussektorin kontrollointi. Puolustusteollisuus on tietenkin yksi, se tuli sieltä myös. No sitten tulee teknologia. Ja tähän mä laitan nyt siis teknologiaan, mä lähestyn teknologiaa taloussota edellä, eli economic war. Ja tämä on niin kuin Kiina ja Yhdysvaltain välillä, ja Yhdysvallat on se, joka asetti viime vuoden lokakuussa sanktiot teknologiaan ja erikoisesti sinne puolijohdepuolelle, mutta yleisesti. Tämä on hyvin laaja paketti. Tämä on tämmöinen Industrial Security Bureau, joka asettaa Yhdysvalloissa nämä sanktiot. Tämä nyt tuli silloin lokakuussa. Tästä on aika vähän mun mielestä puhuttu, vaikka niin kuin heti näki, että tämä on ihan hemmetin tärkeä juttu. Ja nyt tämä on niin tärkeä asia, että tämä on niin kuin agendalla tämän rahoitussektorin kanssa. Tämä on niin kuin agendalla aivan täällä kärkitilalla myös tässä puoluekokouksessa. Ja tulee tällainen viesti, että nyt nämä sanktiot iskee päälle, ne on kovia. Ja mä luen sen silleen, että hei, nyt meillä on vähän vaihtoehtoja. Meillä on vähän vaihtoehtoja ja me joudutaan menemään sitä kautta, että lisätään, kasvatetaan perustutkimusta ja lisätään omavaraisuutta teknologioissa. Ja tämä erityisesti koskee nyt sitten tätä chippipuolta, puolijohdepuolta. Tämä on päässyt näin
niin kuin vahvasti esille. Eli nyt me tiedetään, että hei, nämä sanktiot muuten sitten puree. Mutta tämä on aika kiva tämä englanninkielinen nimi, että sweeping tarkoittaa siis tosi laajoja sanktioita, ja sitähän ne kyllä on. No, tästä niin kuin taas jälleen kerran, jos jonkun ottaa, niin siis paras esimerkki on se, että siis tämä on näitä listoja Kiinassa, CCPC:tä ja NPC:n kutsulistat ynnä muuta, ja jos sä oot näillä listoilla, niin silloin sä oot sisäpiirissä ja sä pystyt vaikuttamaan talouspolitiikkaan. Ainakin jollain tavalla, sua kuunnellaan. Ja siellä aikaisemmin oli näitä internetyhtiöitä, puhutaan internet-moguleista, ja nämä on niinku tippuneet. Nämä on tippuneet nyt näiltä listolta pois, ja sinne on nostettu sitten näitä chipipuolen kavereita. Mutta se kertoo paljon, missä prioriteetti menee. Eli näiden alustayhtiöiden suhteen niin kannattaa olla kyllä varovainen, mutta chippiyhtiöissä tulee niinku tukea todella paljon. Ja siellä esimerkiksi tällä yhdelle muistiyhtiölle, Yangtzen Memory-yhtiössä, muistikomponenttiyhtiölle annettiin taas niinku valtavat tuet. All right. Mutta joo, se näkyy tämä strategian muutos teknologian sisällä, siis sisäpiirin rakenteessa. No sitten tämä, että tämä on kovaa tämä niinku sanktiointi, ja sitten näitä on minusta hyvä aina ottaa esille, eli siellä on tämmöinen entity-lista, että jos kiinalainen yritys joutuu entity-listalle, Yhdysvaltain entity-listalle, niin sen niin kuin tilanne hankaloituu, se ei saa enää komponentteja, se ei pysty ostamaan Yhdysvalloista, se on niin kuin blokattu pois aika pitkälle ulkomaalaiselta niin kuin hankintasektorit, siis niin kuin se ei pysty ostamaan enää tuomaan komponentteja ulkomailta, se on näin. No Huawei oli siellä. Jokainen tietää, miten Huaweille kävi, nyt se siellä nousee, mutta Huawei sai niin kuin todella kovan iskun. Ja nyt sinne esimerkiksi taas nostettiin 36 yhtiöä, jos muistan ulkoa. Ja sinne nostettiin tämmöinen palvelinyritys kuin Inspur. Se on näitä national championeja, eli siis todella iso. Ja sitten kun mä rupesin luin ihan jutun, niin siis aika lailla kaikki alkaa olla nämä national championit siellä listalla. Eli tämä on niin kuin laaja ja koskee yrityksiä, isoja yrityksiä Kiinassa. Näin. Okei. No, miten tämä nyt vaikuttaa, tämä Yhdysvaltain politiikka? Ja se vaikuttaa silleen, että jälleen kerran mä niin kuin löydän uutisen, joka on enemmän kuin yksi uutinen. Se on japanilainen Kyocera, ja tämä on iso esimerkiksi puolijohdepuolella keramisten komponenttia valmistaja. Niin Kyocera sanoi silleen, mutta tämä on niin kuin aika kova, että jos sä haluat, että sulla on tuotantolaitos Kiinassa, joka vie tuotteita ulkomaille, niin se ei enää toimi. Se ei enää vaan kerta kaikkiaan näiden sanktioiden kautta toimi. Jos sä myyt niitä Kiinaa, niin se on ihan fine, mutta ulkomaille ei. Ja aika moni meni aikanaan nimenomaan silleen, että totta kai meni Kiinan markkinoille, mutta myös meni sinne, että pystyy viemään. No sitten jos ajatellaan, että mitä tuossa tuo otsikossakin tuo omavaraisuusajattelu tarkoittaa, niin se tarkoittaa just sitä, että ne, jotka siellä Kiinassa nyt sitten on, niin ne tulee kyllä kohtaamaan äärimmäisen kovaa myös kiinalaista kilpailua. Eli siis se ei koske vaan sitä vientiä, vaan myöhemmin myös sitä kotimaista kilpailua. Näin. No sitten vielä yksi esimerkki, joka taas kertoo laajuudesta. Ja Applehan on sanonut noille alihankkijoilleen, että hei, siirtäkääpäs nyt tuonne ulkomaille Kiinasta tuotantoa, ja Intia on yksi semmoinen maa. Ja Applen hovihankkija on siis Foxconn, joka valmistaa iPhoneit käytännössä. No se ilmoitti, että rakennetaan tuommoinen 700 miljoonan dollarin tehdas Intiaan, ja sitten kun kattelee niitä lukuja sieltä, niin se työllistää 100 000 ihmistä, kun siis Kiinassahan on tämä iPhone City, joka on tämä Zhengzhou, niin sen tehdas työllistää 200 000. Eli tämä on puolet jo siitä. Nyt saatte sen kuvan, että on niin kuin massiivinen tehdas, joka tarkoittaa, että nyt ihan oikeasti sitä niin kuin isolla kädellä sitä tuotantoa siirretään Kiinan ulkopuolelle. Näin. No niin, eli tästä voisi vaan vinkkinä sanoa, että katsokaa Intian markkinaa, koska Intia on nyt selvästi nousussa, ja Kiinalla on näitä geopoliittisia tuotantoon liittyviä ongelmia. No vielä saadaan tämä story niin kuin kasaan, niin nyt tällä puoluekokouksessa jo korostettiin, että meidän pitää lisätä luottamusta ulkomaalaisissa investoreissa,
Sitten mä ajattelen, että jos tämä on näin tiukkaa tämä geopolitiikka ja nämä riskit koko ajan vaan kasvaa ja se yhteenotto kasvaa ja tämä Venäjän tukeminen kasvaa, niin se on kyllä aika turha kuvitella, että se luottamus palaa. Se ei palaa, vaan siinä pitää tapahtua geopolitiikassa se muutos, jotta länsimaiset yritykset uskaltaisi aidosti vielä niin kuin investoida lisää. Nyt siellä on ehkä semmoinen poismeno ja sitten semmoinen niin kuin tarkkailutilanne. No tuosta näette vielä nyt sitten, mä otin vielä noi käppyrät tähän näin, eli mä otin noi tekno-osakkeet Kiinasta, kiinteistöosakkeet Kiinasta ja HY-lainaindeksi, niin näette tämän alamäen ja nyt tämän uuden ylämäen ja sitten ollaan vähän mety alaspäin. Näin. Hei, oli aika pitkä juttu, mutta mä en voi sille mitään, tässä tuli nyt niin isot asiat tavallaan, että näistä pääsee tosi hyvin sitten kyllä niin kuin eteenpäin, että näinhän tämä on tämä aina. Tähän sitten tämmöinen never ending story. Se oli viikko 10. Näitä mä oon tehnyt näitä tämmöisiä viikkojuttuja. Se on sitten Herran Jumala. Se oli niin kuin tosi pitkä. Se on morjesta.